Moi! Mun nimi on Salla ja tää on videotutoriaali siihen, miten te saatte muokattua peruukista tällaisen ihanan prinsessatukan. Vaikka tää on tosi näyttävä kampaus, niin tää kyllä onnistuu hyvinkin yksinkertaisilla välineillä ja minä voisin nyt esitellä, että mitä kaikkea minä oon tähän käyttänyt. Eli ensimmäinen asia, minkä te tarvitte, peruukkipää. Minä olen aikaisemmin muokannut peruukkeja silleen, että minulla on vaan sellainen niin kuin kehikko, mutta minun mielestä tällainen on parempi, koska tähän saa niin kuin paremmin pistettyä tietysti sen peruukin silleen, että se on niin kuin oikeasti enemmän siinä muodossa, missä se tulee teidän päässäkin olemaan, koska siinä kehikossa siinä ei tietysti ole niin kuin tällaista hyvää kaarta, joten suosittelen tällaista. Aina kun te käsittelette peruukkeja, niin minä suosittelisin käyttämään peruukkiharjaa. Tässä on siis tällaiset niin kuin metalliset piikit, että ei niin kuin mitenkään vahingoita tuota peruukkikuitua. Tupeerauskampa. Jos otatte jonkun, niin suosittelen tällaista, missä on sitten tällainen piikki täällä niin kuin toisessa päässä, koska se tulee kyllä niin kuin tarpeeseen varsinkin peruukin kanssa, kun sitä tupeeraa, koska sitä tukkaa on niin paljon enemmän, ainakin oletettavasti paljon enemmän, mitä normaalisti ihmisillä niin kuin on, niin sillä pystyy helpommin sitten tonne niin kuin työskentelemään sen tupeerauksen kanssa. Näette sitten tuossa videolla, että mitä minä tarkoitan, hiuspinnejä. Ja viimeisimpänä, mutta ei tosiaankaan vähäisimpänä, hiuslakkaa. Jos ostatte tätä samaista hiuslakkaa, niin olkaa sitten varovaisia, ettette suihkuta sitä liian läheltä tai liian paljon, koska siinä tapauksessa tästä saattaa tulla niin kuin sellaisia hiuslakka niin kuin pisaroita. Tätä kannattaa sitten varata ihan jonkin verran, että tähän peruukkiin minulla nyt meni tätä, no yksi pullo tyhjäksi ja minä olin niin kuin olin varautunut 2. Toi on tosiaan sen verran niin kuin tujua tavaraa, että älkää suihkutelko sitä ihan mielinmäärin vielä siinä tupeerausvaiheessa, että vaan sen verran, että se niin kuin hius saa jotain sellaista karheutta siinä ja että se kuitenkin pikkasen jo alkaa pysymään se tupeeraus, mutta ei niin kuin, sitten kun se on lopullisesti stylattu, niin sitten niin kuin voitte sen koko peruukin niin kuin kauttaaltaan, niin vedätte vaan niin kuin sellaisen hirveän hiuslakkapilven siihen, niin sitten se pysyy hyvin. Ennen kuin aloin tätä peruukkia tupeeraamaan ja laittamaan, minä pistin tähän talkkia. Tää ei ollut minun mielestä mitenkään erityisen kiiltelevä, että niin kun ei näyttänyt sellaiselta hirveältä feikkitukalta, että periaatteessa sen voi varmaan skipata, mutta minä suosittelisin sitä kyllä sen takia, että se talkki niin kun tekee siitä vähän sellaisen, niin kun, voisinko minä sanoa, nahkeamman, että sitä on sitten niin kun helpompi. Myöskin minusta tuntuu, että sitten ei tarvitse laittaa niin paljon tota hiuslakkaa, kun se on talkittu. Nyt kun te tiedätte, mitä te tarvitte tänne peruukin muokkaamiseen, niin siirrytään sitten katsomaan, että kuinka se sitten oikeastaan käytännössä tapahtuukaan.
oli hyötyä ja tästä kävi sitten selville, että miten mie muokkaan perukkeja. Tää ei tosiaankaan ole ainut tapa eikä välttämättä edes oikea tapa, mutta tälleen mie on nyt itse muokannut ja on ainakin ollut omaa silmääni miellyttävä lopputulos, toivottavasti myös teitä. Kiitoksia, että katsoit videon. Ja jos teillä on jotain omia kuvia jakaa, että mitä olette saaneet aikaiseksi tämän tutoriaalin innostamana, niin postatkaa ihmeessä, minulta ainakin kiinnostaa nähdä. Moi moi!